morjens! No, tässä jaksossa nyt sitten rassataan niitä Huan Yang taajuusmuuttajan parametreja. Niissä onkin rassaamista. Itse asiassa tuossa taajuusmuuttajassa on lähes 200 parametriä. No, ei me nyt kyllä niitä kaikkia ruveta rassaamaan. Itse asiassa ne, mihin me kajotaan, niin on ihan pieni joukko niistä. Ja valtaosan saa asetettua yhdellä tavalla, me menee aika lailla täsmälleen oikein, tehdään sille semmoinen parametrien nollaus. Mutta joo, eipä mennä asioiden edelle. Tullaan vähän perässä. No niin, no, ei mitään. Seuraavaksi vaan nyt sitten ruvetaan asettelemaan parametreja. Ja musiikkina tällä kertaa soi Scott Joplinin Ragtime-musiikki. Koittakaa nauttia. Tässä on Huan Yang-merkkinen taajuusmuuttaja, ohessa myös sen mallikilpi. Tämä ohje saattaa toimia muillekin malleille, mutta ohje on testattu vain tällä mallilla. Käydäänpä ensin läpi sen käyttöliittymä. Ylimpänä on 6 merkkilampua. Näillä lampuilla ilmaistaan laitteen tilaa, sekä se, mitä arvoa näytetään. Power-valo palaa aina, kun laite on kytketty verkkovirtaan. For-valo palaa silloin, kun moottoria pyöritetään eteenpäin. Rev-valo palaa silloin, kun moottoria pyöritetään taaksepäin. HZ-valo palaa silloin, kun näytetään asetettua tai lähtevää taajuutta. A-valo palaa silloin, kun näytetään lähtövirtaa. ROT-valo palaa silloin, kun näytetään moottorin kierroslukua. Ohjauspaneelissa on myös 8 näppäintä ja säätönuppi ohjaamista ja parametrien asettelua varten. RUN-näppäimellä käynnistetään moottori. STOP-näppäimellä pysäytetään moottori. Rev-näppäimellä valitaan moottorin pyörimissuunta. Prgm-näppäimellä aloitetaan ohjelmointitila. Shift-näppäimellä siirretään kursoria numeronäytöllä. Set-näppäimellä valitaan numeronäytöllä näkyvä arvo. Nuoli ylös askeltaa numeroarvoa ylöspäin. Nuoli alas askeltaa numeroarvoa alaspäin. Nupilla voi säätää taajuutta, eli kierrosnopeutta. Kun laitteeseen kytketään sähköt, niin aluksi ei tapahdu yhtään mitään. Kuitenkin pienen viiveen jälkeen käynnistyy tuuletin ja näytölle tulee laitetietoja. Merkkilampuista näkee, että laite on päällä, että moottori käynnistyisi eteenpäin ja että näytöllä näkyy taajuus. Laite on nyt valmis parametrien asettelua varten. Parametrit kannattaa ensin nollata, jos parametreja asetellaan ensimmäistä kertaa, tai parametrien arvoissa on tullut sekaannus. Parametrit nollataan asettamalla parametrin 13 arvoksi 8. Kaikki parametrit asetetaan samalla tavalla. Näytän tämän vain kerran, joten olepa tarkkana. Ensin aloitetaan ohjelmointitila painamalla Prgm-näppäintä. Tämän jälkeen valitaan parametri asettamalla parametrin numero Shift- ja nuolinäppäinten avulla. Kun näytöllä on oikea parametrin numero, painetaan Set-näppäintä, jolloin näytölle tulee kyseisen parametrin arvo. Parametrin arvoa voi muuttaa Shift- ja nuolinäppäinten avulla. Kun näytöllä on haluttu parametrin arvo, painetaan Set-näppäintä, jolloin arvo tallentuu. Näytöllä näkyy hetken aikaa teksti End, sen merkkinä, että arvo on tallennettu. Parametrin numeroa askelletaan automaattisesti ylöspäin.
Se, että onko tämä ominaisuus hyödyllinen, on käyttäjän mielipide. Ohjelmointitilasta pääsee pois, kun ei tee mitään. Pienen viiveen jälkeen laite palaa perustilansa, mikäli näppäimiin ei ole koskettu. Nyt kun parametrit on palautettu tehdasasetuksiin, voidaan aloittaa varsinainen parametrien asettelu. Parametreja on paljon, joten aikaa tähän kyllä kuluu. Aloitetaan ensimmäisestä parametrista, joka on parametri 0. Tällä parametrilla lukitaan kaikki muut parametrit. Muita parametreja ei siis voi muuttaa, mikäli tämän parametrin arvo on 1. Varmistetaan, että parametrin arvo on 0. Parametri 1 määrittelee, että mistä laitteen operointia tehdään. Jos laitetta operoidaan paneelista, on parametri 0. Jos laitetta operoidaan johtojen päässä olevilla kytkimillä, on arvo 1. Jos laitetta operoidaan sarjaliikenneportista, on parametrin arvo 2. Jätetään tämä toistaiseksi arvoon 0, että voimme testata moottoria paneelista. Parametri 2 määrittelee taajuuden säätöpaikan. Jos laitteen taajuutta säädetään paneelin näppäimillä, on arvo 0. Jos laitteen taajuus asetellaan analogisella jännitteellä, on arvo 1. Jos laitteen taajuutta ohjataan sarjaliikenteellä, on arvo 2. Laitetaan arvoksi 1, jolloin taajuutta voi säätää paneelin nupilla. Parametri 3 on laitteen näppäimillä säädetty taajuus. Jos parametri 2 on 0, käytetään tässä parametrissa olevaa taajuutta. Taajuutta voi muuttaa ajon aikana ylös ja alas nuolilla, mikäli parametreja ei ole lukittu. Laitetaan tämän arvoksi 50, vaikkei tätä käytetäkään. Parametri 4 on moottorin syöttötaajuus nivellisteholla. Tämän parametrin arvon voi lukea moottorin tyyppikilvestä. Moottorissa lukee 50 Hz, joten tämän parametrin arvo on 50. Parametri 5 on taajuusmuuttajan suurin taajuus. Laitetaan arvoksi 80, koska emme tässä sovelluksessa tarvitse enempää. Parametri 11 on taajuusmuuttajan pienin taajuus. Laitetaan arvoksi 20, joka sekin on liian hidas tälle sovellukselle. Parametri 70 määrittelee analogijännitteen taso. Koska laite toimii sisäisesti 5 V, tulee tähän arvoksi 1. Parametri 72 määrittelee suurimman analogijännitteen taajuuden. Tähän laitetaan 80, joka oli muualla määritelty maksimi. Parametri 73 määrittelee pienimmän analogijännitteen taajuuden. Tähän laitetaan 20, joka oli muualla määritelty minimi. Parametri 142 on moottorin virta nivellisteholla. Arvo tähän löytyy moottorin tyyppikilvestä. Tässä tapauksessa parametrin arvoksi tulee 1,7. Parametriin 143 tulee moottorin napojen lukumäärä. Koska tyyppikilvessä lukee 2800 kierrosta minuutissa, niin tähän tulee 2. Parametriin 144 tulee moottorin nopeus 50 Hz taajuudella. Moottorin tyyppikilvessä on 2800, joka on tämän parametrin arvo. Siinä olivatkin sitten ne parametrit, jotka pitää asettaa, että moottorin saa pyörimään. Seuraavaksi sitten testataan moottorin toiminta. Jaa. Ja kuinka sitten kävikään? No, Tuve Jansson on yksi mun ihan lemppari kirjailijoista ollut ihan pienestä pitäen, että sanois. Joo.
parametrit on nyt asetettu sellaiset parametrit, jotka on tarpeen, että tämä ylipäätään toimii. No, mä jo tietysti, totta hemmetissä, kokeilin tätä ja se oli laakista vain. Eli se tarkoittaa sitä, että se toimi, sille ei tarvinnut tehdä enää mitään. Elikkä mä laitoin tähän tämän tämmöisen, että nähdään miten se pyörii. Ja erityisesti kiinnostaa tietenkin, että mitä se näyttää tuossa näytöllä, että onko ne likikään sitä, mitä niitä pitäisi olla. Katsotaan nyt sitten. Ylipäätään, että lähteekö tämä, no totta. Joo, siitä se lähti. Noin. Laitetaan siihen kaiken pienin nopeus tuosta nupista, ettei nyt heti rynnätä täysillä. Painetaan tätä vihreitä runnappulaa täällä. Vau, wow. Pyöriihän se. Täältä voi niinku tällä shift-napulla voi nyt sitten niinku kelata näitä, että mitä tässä näytetään. Asetettu ja varsinainen taajuus on samat 20 Hz, kun se on pienin. Virtaa kuluu kaiken kaikkiaan 200 mA, eli 0,2 amperia, joka on ihan kohtuullisen vähän, mä väittäisin. Hyvä moottori, ei ole paljon häviöitä. Ainakaan siis mitään valtavia häviöitä. Tämähän on muuten joo, huomasin semmoisen asian, että tämä on 400 voltin moottori ja tämä on 220 voltin taajuusmuuttaja. Siis tästä lähtee 220 volttia enintään. Ja ihan se silti toimii. Toimiihan se, totta kai se toimii. Mutta suurimmat väännöt, niitä ei saavuteta siellä 50 Hz yli, vaan ne saavutetaan vähän vähemmällä kierroksella. Esimerkiksi joku 40 Hz, niin silloin lähdetään vääntämään tosissaan. Eli se virta nousee sitä mukaan, kun kierrokset alenee. Ja vääntö, se pystyy suurilla kierroksella, tämä moottori ei kykene vastaanottamaan. Siellä on induktanssia niin paljon, että se ei kerkiä niinku mukaan. Sitten täällä on 1120 rpm näyttäisi olevan, mikä on ihan oikein. No nyt lisätään vähän vauhtia, mennään 50 Hz. Siinä. Se on nyt 50 Hz ja no jaa. Eli tää on täällä tämän mukaan 49,50 jotakin. Ja virtaa kuluu edelleen 200 mA, mikä oli odotettavissa, koska se on 400 voltin moottori. Ja 2780 jotain rpm. No 2800 on kyltissä. Ihan on oikein. No lisätäänpä lisää. Tämä pitäisi mennä jonnekin 3500 ihan helposti. Ah, 5000 rpm, ei. 4800. No joo, ehkä. Se on kyllä tälle moottorille mahdollisesti liikaa. Se saattaa kilahtaa, jos tommosia kierroksia ajaa sille. Okei. Okay. No, jumantsuikka. Tämähän toimii. Painetapa stoppia. Tässä on tietysti vielä pari asiaa, jotka täytyy hoitaa. Eli kun tätähän tullaan ohjaamaan narujen varassa. Sitä varten tänne joutuu yhden parametrin vaihtamaan. Muistaakseni se on parametri numero 1. Siinä on nyt... äkkiä, jos mä tän tarkistan, tässä on tää hieno oopus. Hieno oopus tosta. Parametrit. 9, 8. Parametri 2. Parametri 1. Tossa. Nolla oli se parametrilukko, se ei ole hyvä. Source of Cooperation Commons. Eli se on nytte ykkönen siellä. Ei, kun se on nolla tällä hetkellä, jolloin mennään paneelilla. Ja se pitää vaihtaa ykköseen, jolloin on johdot käytössä. Ja tässä on se kiva piirre, että kun laittaa ne tehdasasetukset vaihtaa päälle, niin tämä raamattu pitää kutinsa. Eli täällä on sitten, että miten johdotetaan tehdasasetuksilla tämä laite nappuloihin kiinni. Ja se on
Se on mielettömän yksinkertainen juttu tehdä. Eli sinne laitetaan vaan kytkin yhteen väliin. Ja sit se on siinä. Sinne voi olla, että stoppikytkimen voi joutua oikosulkeen tuolla niin, että se... Mä en nyt ole ihan varma, että kummin päin sen polariteetti oli, että pitääkö olla kiinni, että tää toimii, vai auki, että tää toimii, jommin kummin päin. No, sitten toinen asia, niin noin rampit. Eli nyt jos mä täältä laitan runnin päälle, niin huomaat, että tää lähtee vähän hitaasti liikkeelle. Siinä on itse asiassa tällä hetkellä ne oletusarvot on 10 sekuntia. Se on taas sitten joku toinen parametri siellä, tai se on parametri pari. Sillä tavalla, että toisella parametrilla määritellään, että kuinka nopeasti se kiihdyttää, ja toisella parametrilla, että miten äkkiä se pysähtyy. That's it. Ja kompressorissa niin sen pysähtymisen kanssa ei ole mitään kiirettä, eikä kyllä ole niin kuin käyntiin lähdössäkään mitään kiirettä. Et se voi hyvinkin olla, että se jää noin. Et ainoa parametri, mikä enää täytyy vaihtaa tältä, niin on ykkönen sinne siihen, että saa laittaa johdolla käyntiin. No, ei ole paljon enää tehtävää siellä. Ja no, seuraavaksi sitten, mä en nyt tällä kertaa lähde tätä kasaamaan sen enempää. Tähän nyt olisi kai aika helppo temppu laittaa toi öljypumppu tuohon, mutta öljypumppu, no sitä se kyllä itse asiassa taitaa olla. Mutta se kompressori laittaa tähän. Mä ajattelin pitää tämän jakson nimenomaan niin kuin taajuusmuuttaja spesifisenä. Eli että ei nyt tehdä tähän mitään niin kuin siihen kompressoriin liittyvää sinänsä. Se on sitten seuraavassa jaksossa, kun testataan sitä kompressoria. Siihen täytyy muutenkin tehdä kaikennäköisiä kupariputkia, pistää kiinni ynnä muuta. Mielenkiintoisia liitoksia ja liittimiä joutuu sorvailemaan ja muuta, että saadaan öljy kulkemaan ja paineet kulkemaan oikein. Tää olisi tässä. Ja mun mielestä tää on niinku... Peeveli, hyvä vehje. Tää kokoonpano on kerta kaikkiaan loistava. Joo, okei. Okay. Niin, unohtu sanoa. Siis, nähdään seuraavassa jaksossa, että hei.